avaa suusi oikeassa paikassa. Arnold Jonas. Saat ajatella, mitä tahdot, ja olla sellainen kuin oot. Ei kai kavereiden kesken, turhista marista. Saat jakaa kanssani tämän saaliin, jos pidät vain suusi kiin. Ei kai kavereiden kesken, turhista kiitellä. Vaikka maailma kaatuis päälle ja seinät ahdistaa, aina kanssas järven jäälle ystävä uskaltaa, oi ystävä. Telematkapuhelut ja Telen GSM-teksti, enemmän kuin telepatiaa. Tunnet jo viennetän pehmeän jäätelön ja rapeat suklaiset kerrokset. Nyt saat koko ihan uuden raikkaan mintun makuisena. Kyllä, kyllä. Nyt ovat pelaajat tyytyväisiä. Housuvalinta oli loistava. En usko, että vaihtavat niitä seuraavaan erään. Meillä on tapana Albertin kanssa tulla tänne tiluksille iltapäiväpiknikille. Suuren tammen varjossa nautimme aina eväitämme. Tällä kertaa olin valmistanut meille mukaan Albertin suurta herkkua, Kariniemen kananpoikaa hunajamarinaadissa. Se ei tainnut kuitenkaan olla hyvä ajatus. Mutta kaikesta huolimatta Albert kyllä tietää, että Kariniemen kananpoika maistuu hyvältä ja pitää erityisen sutjakassa kunnossa. Hankin nyt matkapuhelimeesi Telen liittymä. Saat GSM-tekstin kytkennän ja 100 markalla tekstiviestejä veloituksetta. NNT GSM-kauppiailta. Valtavasti höyhenenkeveitä titankehyksiä. Nyt 595 Nisseniltä. Nissen ilo silmälle. Kalifornian rantamaisemat ja tapahtumat. Koet Baywatchissa. Maanantaisin kello 20:15. I don't understand. I made a reservation. Do you have my reservation? Yes, we do. Unfortunately, we ran out of cars. But the reservation keeps the car here. That's why you Jerry Seinfeld ystävineen keskiviikkoisin kello 19:30. Pelkäätkö kuolemaa? Ihmisten usko kuolemanjälkeiseen elämään ainakin kasvaa ja usko helvettiin vähenee. Mutta synnymmekö uudelleen maan päälle kuoltuamme vai siirrymmekö johonkin uuteen ulottuvuuteen ja uuteen aikaan? Näissä medioistunnoissa usko tuon puoleiseen ainakin kasvaa. Neljäs valtakunta kertoo lisää siitä, mistä oikein tulemme ja mihin olemme menossa. Neljäs valtakunta keskiviikkona 9:00.